Oikein hyvää päivää katsojat, Roni Back tässä näin. Tää video on tehty yhteistyössä nuortenlinkki.fi-sivuston kanssa. Ja tää on tosiaan semmonen video, missä te kerrotte Snapchatissa mulle ongelmia. Ja mä vastaan niihin ongelmiin mun näkökulmasta. Mun viimeisin puheenaiheen video oli samanlainen video kuin tää. Ja mä vähän niinku testasin, että mitä te oikein tykkäätte tästä näin. Ja palaute oli erittäin positiivista. Ja mäkin oikeesti rakastuin tähän ideaan, että mä voin niinku neuvoa monta ihmistä samaan aikaan videoiden läpi. Koska te kerrotte hyviä ongelmia mulle, mitä mä voin sitten vastata silleen laajasti. Koska loppujen lopuksi kaikilla meillä ihmisillä on hyvin samanlaisia ongelmia. Liittyen elämään, parisuhteisiin, kouluun, mielenterveyteen, ihan mihin tahansa. Ja mä ainakin nuorempana aina toivoin, että mulla olisi ollut isoveli. Mulla olisi ollut joku ihminen, ketä kuunnella. Kuka olisi voinut kertoa mulle jotain suuntaa sillä omalla elämänkokemuksellaan tai näkemyksellään. Että mä voin olla niinku leikisti teidän isoveli tai pikkuveli, jos sä oot mua vanhempi. Mä voin kertoa mun oman näkemyksen teidän ongelmaan. Laitakaa ihmeessä Snapchatista tulemaan lisää. Tää on tosi hauskaa mun mielestä. Kertokaa mitä te ootte mieltä. Mutta aikaa mennä ensimmäisen ongelman pariin. On välivuotta viettävä ylioppilas, jolla ei ole mitään hajua tulevasta. En keksi minne koulun hakisi. Vaihtoehtoja on niin paljon, mutta kun sitä omaa juttua ei vaan tunnu löytyvän. Yritän keskustella aiheesta kavereiden kanssa, enkä tarkoita tätä millään pahalla, mutta ne on tosi erilaisia. Vaikka en oikeesti oo yksin, olo on usein yksinäinen. Se on monimutkaista. Ei helpota oman tulevaisuuden miettimistä yhtään. Mitä neuvoja sä antaisit oikean opiskelupaikan löytämiseen? PS-ammattivalintatestejä on tullut tehtyä paljon. Pappi ja postimies ei ole oikein tuntunut tällaiselle luontokuvaamista harrastavalle nörtille hyviltä vaihtoehdoilta. Okei, tähän ongelmaan pystyn samaistua erittäin paljon, monella eri tavalla. Ensinnäkin opiskelupaikka. Tää on erittäin tärkeä asia teidän jokaisen elämässä, jotka aikoo opiskella elämässä. Miten valita opiskelupaikka? Ja valitettavasti Suomessa ainakin on mun mielestä aika lailla semmonen ikävä juttu, että sun pitää tietää tosi aikaisin, että mitä sä aiot tehdä sun elämällä. Kun mä aloitin lukion, niin mä olin päättänyt, että mä aion mennä lääkikseen. No, se sitten vaihtui kesken lukion, että mä haluan mennä kauppikseen, ja mä menin sitten kauppikseen loppujen lopuksi. Eli mä jouduin päättämään 16-17-vuotiaana, että mitä mä aion tehdä mun koko loppuelämällä. Ja se on se hetki, kun mä olin maailman tyhmin. Oikeesti mä olin niin tyhmä. Siis kuinka tyhmä voi olla ihminen? Siis 16-vuotiaat, jos sä oot 16-vuotias, niin tiedä, että 5 vuoden päästä sä oot 6 kertaa viisampi kuin nyt. Mutta nyt tää henkilö tässä näin on pitänyt vuoden välivuotta, ja se ei oikein tiedä, mihin suuntaan mennä. Miten mä itse lähdin purkamaan tätä ideaa, että mitä mä haluan mun elämällä, mihin kouluun mä haluan mennä, minkälaista työtä mä haluan tehdä? Mä muodostin sen niin, että mä otin ihmisiä mun ympäriltä, internetistä, etin semmoista ihmistä, joka mä haluaisin itse olla, ja aloin miettimään, että miten mä pystyn olla toi ihminen. Mun hyvin läheiset ihmiset on lääkäreitä, joten mä mietin, että okei, mäkin haluan olla lääkäri, joten mun pitää mennä lääkikseen, eli mun pitää opiskella kemiaa, fysiikkaa ja niin edespäin. Mutta sitten mä huomasin, että se on mun juttu. Mä muutin taas suuntaa, etin ihmisen, joka vaikutti siltä, että mä haluaisin olla se tai jotain sen tyylistä tehdä tulevaisuudessani. Ja muutin sitä hommaa. Mä katsoin YouTubea, mä huomasin siellä, että siellä on YouTubea ja mä olin silleen, että mä haluan olla YouTubea ja mä aloin tekemään sitä, mitä ne tekee. Ja nyt mä oon perustamassa yritystä, mä löysin yhden ihmisen internetistä, jolla on hyvin samanlainen yritys, niin mä taas teen sitä, mitä se tekee. Eli mä en tiedä, toimiks tää kaikille, mutta mitä mä oon itse ainakin käyttänyt on se, että mä yritän löytää semmosen suunnan jonkun idolin kautta. Eli jos sulla on joku ihminen, jota sä oikeesti ihannoit, niin sä voit olla se. Sä voit saavuttaa saman asian kuin se aika varmasti. Ellei sun idoli on joku LeBron James ja sä oot 150-senttinen tyttö, joten susta ei tule varmaan koskaan maailman parhainta mieskoripallopelaajaa. No, ymmärrätte varmaan mitä mä meinaan. Tää, että olo on aika yksinäinen, kun pitää välivuotta, mä osaan siihenkin samaistua aika hyvin, koska nytte tosiaan mä lopetin koulun, tällä hetkellä mä teen vaan YouTube-videoita. Tää huone, tää paikka, missä mä nyt oon, on se paikka, missä mä käyn koulussa, missä mä käyn töissä. Eli ei sinänsä mikään yllätys, että sullakin on yksinäinen olo. Koulu tuo semmoista turvaa ja rutiinia. Sä meet sinne, sä tapaat ne ihmiset, on kaikki koulun bileit sun muita. Mä vaan suosittelisin, että testaa jotain. Varmasti sulla löytyy joku intressi ja siihen varmasti löytyy koulutus. Hae siihen kouluun. Riko vähän rajoja, jos vaikka se on jossain toisessa paikkakunnassa, niin go for it. Opiskele siihen, että sä pääset sinne kouluun. Mene sinne kouluun. Oo siellä vaikka vuosi. Suomessa on tosi hieno juttu se, että jos sä et viihdy siellä koulussa, sä voit hyppää sieltä pois. Oot vuoden siellä, oot puoli vuotta siellä, oot siellä vaikka 2 päivää ja oot silleen, ei takkaa mun juttu. I quit. Ja mä en totta kai sano, että pitäisi niinku lopettaa saman tien, kun tuntuu siltä, että ei takkaa mun juttu, mutta se on mahdollisuus, että älä pelkää silleen, että sulla on semmoinen fiilis, että okei, mä menen tonne kouluun, mun pitää nyt koko loppuelämäni tehdä tätä juttua. Ei ole mikään kiire. Mäkin oon vaihtanut lääkiksestä, kauppiksesta, YouTubeaamiseen, ja nyt mä oon taas menossa ehkä uuteen suuntaan, en mä tiedä. Ei meillä mikään kiire oo. Meillä on monta vuotta elämässä, joten älä hätäile. Sulla on ollut 1 välivuosi. Mä tiedän ihmisiä, jotka on ollut välivuodella 5, 6, 7 vuotta, koska ne on yrittänyt päästä kouluun, mutta ne ei oo vaan päässyt. Niin älä stressaa. Hanki elämään jotain rutiinia, harrastuksia, työ, ja mieti, että mitä sä haluat tehdä sun elämällä. Eti ihmisiä, jotka vaikuttaa semmosilta, että sä haluat olla semmonen, ja älä stressaa. Tästähän tuli pitkä vastaus. No, seuraava ongelma.
Moi, mä rakastan tanssia ja mä haluaisin siitä ammatin. Musta kuitenkin aina tuntuu, että mun vanhemmat olettaa mun menevän lukioon ja yliopistoon. Ja mua vähän aina pelottaa sanoa niille, että se ei ole itsestäänselvyys, että jatkan lukioon. Nyt yläasteen jälkeen on seiskalla. On myös hyvä koulussa ja siitä tää oletus varmaan lähteekin. Mun vanhemmilla on hyvä palkkainen työ ja ne haluaa mulle samaa. Miten saan ymmärtämään, että tanssi on mun unelma ja mä haluan tehdä sitä työkseni? Okei, tähänkin ongelmaan mä pystyn samaistumaan todella hyvin. Mullakin on ollut unelma, että musta tulee maailman paras jalkapalloilija. Mulla on ollut unelma, että musta tulee maailman paras koodaaja. Mulla on ollut unelma, että musta tulee YouTubaaja. Ja no, tässä mä nyt oon. Tällä henkilöllä on varmasti vähän semmoinen fiilis, että sen vanhemmat painostaa sitä. Sitä painostetaan, että sen pitää olla hyvä koulussa, sen pitää mennä lukioon, sen pitää mennä yliopistoon. Mut mietitään nyt askel kerrallaan. Sä oot nyt seiskalla, pärjää aika hyvin siellä. Sulla ei ole mikään kiire miettiä, että mihin lukioon sä meet. Käy koulu hyvin. Koulu on erittäin tärkeä asia. Että sulla on aina plan B, sulla on kakkosvaihtoehto, jos kaikki menee pieleen. Löytyy todella paljon ihmisiä, jotka vaikka haluaa olla maailman paras jalkapalloilija yli kaiken. Ne käyttää ihan hullusti aikaa jalkapalloon joka päivä, mutta sitten vaan niistä ei tule hyvää. Et välillä voi käydä niin, että vaikka sä käyttäisit kuinka paljon aikaa johonkin harrastukseen, niin susta ei tule koskaan siinä hyvä esimerkiksi. Tai sitten vaikka niin, että sun jalka menee rikki ja mitä sä sitten teet? Et sä voit pelaa jalkapalloa, jos sun jalka on rikki. Et sä voit tanssia, jos sun jalka on rikki. Mikä on se kakkossuunnitelma, kakkosvaihtoehto, jos kaikki tapahtuu silleen, kun ei pitäisi tapahtua? Kun mäkin aloin tekemään vaikka YouTube-videoita, mä en saanut siitä mitään ja sillä ei ollut mitään tulevaisuutta. Silloin kun mä aloitin YouTubeamaan, niin kukaan suomalainen ei tehnyt sitä edes työkseen. Joten mä tiesin, että vaikka tää on mun unelma, vaikka mä haluan saavuttaa tän jutun, niin mun pitää silti käydä kouluja. Ja varmistaa, että jos tää koko homma menee pieleen, niin mulla on ainakin toi koulu. Mä kävin lukioon, mä kävin yliopiston, mä koodasin kännykkäpelejä ja tein videoita yliopiston ohella. Ja loppujen lopuksi meillä löytyy elämästä aika paljon aikaa kaikkeen. Että tälläkin hetkellä mä teen vaikka mitä. Mä niinku teen videoita kahdelle eri kanavalle, kiertelen ympäri Suomea, teen kaikkea ihmeellistä, käyn jossain TV-kuvauksissa, käyn radiossa, käyn treffeillä, käyn moikkaa kavereita. Urheilen hirveästi, mä teen kaikkea, mutta loppujen lopuksi jää kiinni siitä, että miten sä käytät sun ajan. Meillä kaikilla on 24 tuntia päivässä käyttää se jotenkin, ja varmasti säkin pystyt erittäin helposti tanssimaan yläasteen ohella, lukion ohella, jopa yliopiston ohella. Okei, yliopiston ohella voi tulla vähän hankalaa, mutta mitä mä meinaan on se, että jos sä käytät sun ajan hyvin, opiskelet silloin kun sä oot koulussa ja tanssit silloin kun sä oot vapaalla, niin sä pystyt tehdä nämä kaksi asiaa erittäin hyvin. Ja sitten on se hyvä juttu, että jos tanssiminen ei olekaan sun juttu loppujen lopuksi, sä huomaat, että okei, mitä mä nyt teen, okei, tanssiminen ei olekaan se mun juttu, mitä mun pitää tehdä? Niin sun löytyy se koulu. Koulu avaa sulle niin paljon ovia, ja sen takia mä sinänsä ymmärrän sun vanhempia kanssa, että ne haluaa varmistaa, että sulle ei käy niin, että sä oot tyhjän päällä. Eli vaikka tanssi, tai ihan mikä tahansa urheilulaji, tai mikä tahansa juttu, olisi sun unelma, niin kannattaa aina olla se plan B. Mäkin teen nyt videoita työkseni, mutta mulla on plan B, koska mä oon käynyt kouluja, koska mä jatkuvasti opiskelen uusia asioita. Se, mitä sä keräät tonne pään sisään, niin loppujen lopuksi on se, joka varmistaa, että sulle elämän tulee menemään hyvin. Ja viimeiseksi tämmönen vähän hankalampi ongelma, jota mä en itse oikein ehkä osaa käsitellä, mutta katsotaan se silti. Moi Roni, mulla on ollut aika rankkaa, kun mun isä ja äiti eros. Mä olin vaan niin tottunut, kun ne eli vielä saman katon alla, nyt enää ei elä. Nyt enää ne ei elä. Tää viesti saa tulla videolla. Mä oon tavannut elämäni aikana erittäin paljon ihmisiä, joilla vanhemmat on eronnut, ja mulla tosiaan vanhemmat on yhdessä. Ja joskus sitä on käytetty jopa mua vastaan, että mä en voi ymmärtää ihmistä, jonka vanhemmat on eronnut. Ja se on varmasti ihan osittain totta. Aina mitä mä oikeastaan voin sanoa on se, että vanhempien eroaminen on nykyään erittäin yleistä. Siis yli 50% ihmisistä, mitä mä tapaan, niin on vanhemmat eronnut. Eli tää ei ole sinänsä mitenkään erikoista. Sinänsä aika surullista, mutta ei mitenkään erikoista. Ja mä uskon varmasti, että toi on erittäin surullista, että vanhemmat on eronnut. Mutta tärkeintä on ymmärtää se, että se ei ole sun vika, että ne on eronnut. Ja koita muistaa, että sä oot täällä tekemässä sua onnelliseksi tässä maailmassa. Joten ei tää loppujen lopuksi ole maailman loppu. Keskity ittees ja koita miettiä, että miten tää uusi kuvio tulee sopimaan sun elämään sillä tavalla, että sä saat siitä paljon positiivista irti. Mutta valitettavasti mä en viitti tohon sen enempää sanoa, koska mä en tosiaan tiedä. Mä en oo itse kokenut tätä, että vanhemmat eroo. Totta kai jos teillä löytyy kommenteissa jotain neuvoja, mielipiteitä siitä, jos teidän vanhemmat on vaikka eronnut, minkälaisia tunteita ne on herättänyt, mitkä asiat on auttanut, niin kertokaa ihmeessä kommenteissa. Mä en osaa sanoa sen enempää. Sori. Mutta tää video oli tässä näin. Kiitos nuortenlinkki.fi. Käykää katsomaan niiden sivut, sieltä löytyy aihealueita, kuten vaikka vanhempien ero. Ja shoutboxi, mistä voi kysyä niiltä nuortenlinkin työntekijöiltä neuvoja elämään esimerkiksi. Ja kertokaa, että ootteko edelleen sitä mieltä, että tämän videosarjan pitäisi mennä jatkoon, vai oliks tää tässä? Oliko tähän surkea? Mä en tiedä. Mä ainakin tykkään tosi paljon neuvoa ihmisiä, koska silloin kun mä olin nuori, niin mä olisin toivonut, että mulla olisi joku ihminen, jolta mä olisin voinut kysyä näitä juttuja. Ja valitettavasti mä en pysty kaikkia ongelmia ottamaan tähän, että no, voitte laittaa mulle Snapchatissa Roni the Gamer YT, on mun nimimerkki siellä. Laittakaa sinne snappiin tekstimuodossa ongelmia.
Joo. Mennään seuraavassa videossa. Se on moro.